siellä on se kumivene. Se jäi kattoo sit. Hymyille pääsit kameraan. Vähän ehkä köykänne toi kello. Ihan hienostihan se menee. Näyttää hyvältä toi väritelmille. En minä tiedä. No sun nakut. Sun vene. No nyt on 6.25. No eikö se ollut se mitä sä sanoit, että sä ajat? Kaikki. Joo, kuva. Näköjään. Sun kaasu pohjas. Vaan kääntyy. Nyt on. Aja pois. Jäämmösi vetäis vaan toinen kone. Joo, kun se kääntyy noin. Sulla on toinen kone rikki. Niin, nyt ei mulla sanottu, että muista teipata luukko, mutta jos ette käytä. No sitä minäkin, että kyllähän se nyt neljälläkin kenellä pitäisi johonkin mennä. Ja nyt sieltä ei nouse enää sitä hirveetä vesisuihkua, mikä äsken nousi, kun se toinen potkuri oli paikoillaan. Hävisikö sieltä taas toinen kone? Älä saatana. Ei tää musta juurikaan hiljempaa näin neljää kelloa. Sä kyllä vahvasti epäilit neljää kennoa. Otetaanko sisään? Otetaan vaan. Kun ei näe mihin se kuiku.
suikkii vettä tuolta. Kaislaa myötä ohi tonne niin perkeleesti. Seistäpäin. Ihan sama. Ei voi. Mitä se teki? Mä en nähnyt. Tartti streamin tasoja. Mulla on himas. Kyllä isoja. En minä tiedä. No hienommin se meni neljällä tai viidellä kerralla. Tippu kamera, voi tulla hyvää kuvaa. Nyt on 6.33. Sanostako siinä on joku 5 minuuttia? Turhaa rasittaa sitä se enemmän. 5.45. Varmaan kuule toi... Tää... Joo, nää on ihan vitu kuumat toi akseliputin. Se on varmaan se, mikä tuolla sama. Onneks mä kuvasin? Kuvasit? Ei kai. Kuvasin. Ajattelin, että tuossa on liian jyrkäs kulmas toi akseliputki.